Juoni, paljas, tuksia, salatut, elämät, se more, pe, 17. syyskuuta, kello 7:30 ja pe, 24. syyskuuta nähtävissä oleva jakso. Nähdään kello 21:30. Joo, nähdään salkkareissa. Elina tunnustaa aikoneensa hukuttaa toivon. Varoitus sisältää salaista tietoa. Susu jättää Lailan ja Matiaksen Danielan vastuulle siksi aikaa, kun hän menee Akin kanssa mökille samaan aikaan. Miki ja Marika ovat mökillä muhinoimassa. Susu soittaa Mikille kuultuaan puhelimessa Lailalta, että Matiaksen kuume on noussut. Miki tajuaa Susun olevan tulossa mökille ja he ehtivät Marikan kanssa alta pois. Myöhemmin Susu löytää mökiltä Marikalle antamansa huulipunan. Henrik on iskenyt silmänsä ainoon. Samalla häntä harmittaa, että Nella haikailee Kristianin perään. Matkalla töihin Henrik ja Aino törmäävät Danielaan, jota Aino syyttää suhteensa ja elämänsä pilaamisesta. Myöhemmin Aino tuuppaa puoli vahingossa Danielan alas portaita. Henrik osuu paikalle ja saa kopin Danielasta, joka ihastuu pelastajaansa. Kalle ja Aaro taistelevat samasta työpaikasta sairaalan johdossa. Kallen työ haastattelu menee kehnon alun jälkeen hyvin. Jutta Sala kuuntelee työhuoneessaan Kallen haastattelua konferenssi kaiuttimen
välityksellä. Myöhemmin Jutta valmistelee Aaroa haastatteluun. Kallen haastattelun tietojen pohjalta Aaro kuitenkin tyrii haastattelun. Elina ei halua päästää Noelia Toivon lähelle. Noel huolestuu, kun Elina tuntuu pitävän hänet taas etäällä pojasta. Noel kertoo Elina huolensa Karille, joka aikoo selvittää, onko Elinan mielen terveys järkkymässä jälleen. Elina myöntää veljelleen, että aikoi hukuttaa Toivon. Sala kuunteleva Noel järkyttyy Elinan paljastuksesta ja vaatii tätä tilille salailusta. Viola, Mira ja Nella ovat salaa nähneet, kuinka Kari ja Kiira ovat kohdanneet harmistumisensa peittävä Kiira. Ilmoittaa, että hänellä on muutakin mies seuraa, kun Kari kertoo olevansa varattu. Viola suostuttelee Karin varoittamaan Kiiraa Matista. Kari tekee työtä käskettyä ja saa Kiiran huolestumaan. Mira ja Nella uskovat, että Matti on pian saanut rangaistuksensa ja on historiaa. Salatut elämät. Perjantaina nähdään, siis huomenna, näiden merkeissä. Joo, Seemoren puolella. Mitä Elina tunnustaa? Se selviää huomenna. Hei hei, huomiseen.